Jau! Näin on. No niin. Ja sitten. Pisauki, lyövän pisauki tuli, kyllä. Otetaan tuo poikke. Tuo poikke ja vaihdetaan tuo. Ja. Olikos mulla se. Sieltä. Oi. Voi Lesteri, mikä teit? Voi veljet, nyt, jos yritettäis vetää tää niinku läpi. Niinku silleen kerralla. Tarvitte näin vähän enemmän tilaa, niin mä näen toi. Noi! Tää on semmonen hauska F. Tää on semmonen hauska meemipeli. Tää on ihan kiva vetää. Batman, nice. Palataan Karloksen. Forever Alone, Green Luigi. Joo, Forever Alone. Mä oon 99. Tämä on siis tällainen hauska meemiversio tästä pelistä. I'm sorry for not being home, I'm in a trip to fuck Birdo in Bowser's Castle. Nice! Hyvä. Let's mennään eteenpäin. Ai, tää se on niin hullunkurinen. Hetkinen, onkos mulla se... mun pitää tarkistaa, että mulla on tuo. On mulla jo, on. Reverse on siis käytössä. Elikkä mä voin käyttää reverseä. Toki myös save stateä. Okei. Okay. Jännä, mitä se vetää tolleen niinku... Ja Mario on vinossa. Toki. Sieltä tuli. Ja Mario on vinossa ja Marion jalat. Nice! Mitä? Siis miten helvetissä? Nyt on 200... Siis mitä? 200... Niinku... Ei se voi olla vielä. Oh shit. Sit sitä ei voi pyöräyttää. Ei tuo pidä paikkansa, kun se ottaa ton välipaikan, niin sitten tuo tulee toi napsahtaa. Wow, shit! Anteeks! Okei. Tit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 . Fucking pimp man. Joo, eli mulla on tossa toi. Hop! Sinne lähti. Continuen se potato. Tää musiikki. Se on se... Mikä vittu Hong Kong? Mikä vittu se oli? Hong Kong 97, niin se. No hello. Kato noin jalkoja vielä. Ja tää kun kyykistyy. No niin. Hop. Okei. Ei siihen näköjään sitten. Oush! Ei. Okei. Nyt tuntuu, että parempi kuin en... Wow! Parempi kuin en koske tuohon. Wow! Kai se voi siihen jättää. Congrats, you made the game a lot easy, paka. Eli en tehnyt. Oliko tässä joku save state? Safety viitonen. Ja F viitonen on sitten, eikö safety F viitonen ja load state on sitten F. Okei. Tämä soikoon kaikilla päässä. Vielä viimeiset. Potato. Trust in the potato.
Josi Adenbros. Vittu, kun se ei työnnä tätä, kun... Oh, sit se lähti! Sit lähti! Vittu, jo ihan väärä! Oh, fuck! Hetkinen. Aaaaaa! Kyllä Josi on pahoin voivan näköinen. Hei. Meni ohi. Hei Josi! Nice! Vittu Josi! Hyvä kun Mario menee ympäri. Mario menee ympäri joka kerta kun tuu kielen käyttää. Wow! En tiiä. Tää on ihan... Kyllä Lesteri on osannut tehdä peliä. Oi Lesteri. Holy shit! Mutta lähti kerralla tuo vitu. Jaa. Ja siellä... Nice! Vittu nice! Uskaltakö ottaa? Uskalti! Oh shit! Okei, 0-0. Lisää elämää tuli. Voi Josi minkä näköön. No! Se hylkäs! Siis... Se hylkäs sen Josi. No, joo. I love speed. Run. Okei. Okay. Sorttuuko tää kenttä vai mitä vittu? Wow! Hei. Anteeks mitä? Ai saatan. Ai vittu, mä tein tohon puoliväliin, nyt se tarpeis. Rupes vetää vääriä päätöksiä. Tintrintrillin. Oi saatana. Oho! Wow, mitä vittu? Hei! Et minkä... Saatana! En pääse! Wow! Oi saatana, kun sä äikäi. Okei. Okay. Noniin. Ois pitänyt hypätä noitte yli. Mutta siis sitten Witch Doctori. Witch Doctori, ja muun valkkaalle toki joka kenttä. No niin. Ja taas sama. Aha, okei. Okay. Oi saatana. Oi saatana. Tota on hyvä. Oi, minne asti se vesi menee? Oh. Okei. Okay. Oi. Toi on mielenkiintoinen. Itekin joskus, kun on näitä aika paljonkin itse asiassa editoinut, siis näitä kenttiä. Toi, miten sä saat tuon kolmannen leijerin noin nätisti tohon, niin se on ihmeellistä. Saisko taaksepäin, koska hyppäsin vahingossa? Pakko ottaa vähän... Vittu! Pakko ottaa vähän taaksepäin! Mikä tää musiikki on? Tää Megamani, eikö se oo vittu? Oi saatana! Kerrotko tästä vauhista jotain? Okei. Oliko se Shift F vitona? Joo, tallentaa. Joo, tässä ei muuten kuoppiin jäähän vittu. Sieltä ei tullut, edes tuli kukkaa. Oh!
Oh, hei! Uuden oveni! Haisaa! Hetkinen! Niin. Oh, fuck! Miten tästä selviät? No? Oi, hei! Vittu! Ei, hyppyytä sinne reunalle! Haa! Yes! Selvi! Yes! Tallennus! Oi, vittu! Perikele kun pyörii koko möllyk! Bye, Skyrim! Anteeksi, mitä siinä luki? Niin. Siinä luki peace and love. Bye, Skyrim. Mutta ei rupee sitä enemmän. Shrek, but F to pay respect. Ei. This is my womb. My swamp now. Ei. Kaadoin vain kaljan. Niinku lasiin. Pelottaa, että mitä tätä tulee. Aha! Okei. Okay. Okei, okay, siitä jäi... Muuten lentää paikalla. Okei, okay, siitä jäi tommonen. Saisko toisen siiven vielä? Mitä on tää musiikki? Nice. Siis, mitä vittua? Tää jäi pää, eikö no nyt se ei jää, mutta se muuten niinku pää alaspäin ja mä haluaisin lentää. Can I fly, please? Oh shit. Anteeksi, mitä tälle tapahtuu? Kai tää lentää. Me pien edelle yytä pohjassa ja tää pyörii tuolla välillä. Okei, nyt se korjat! Hei! Tjö! Eikö jää, ei. Hei korjaantu. Mitä tulee kukalle tapahtu? Se hajos karhuiksi. Mitä vittua? Tää vitu musiikki. Aha! Saa keksi, joka tietää mistä tää musiikki on, mitä en itse tiedä. Ei helvetti, toi layer 2 tulee... Vittu, toi layer 2 tulee vinosti päälle! Hoo! Saisko... Tässä kehoitetaan käyttämään reverseä, joten... Käytän sitä ihan tekijän painostuksesta. Vittu, kun mennä alle jää. Hoi! Okei. Nuo ei vaikuta sitten enää, okei. Nuo voi ihan leikisi. Okei. Vittu, me katsotaan ihan tosta selvi mitenkään. No. Okei. Wow! Jeez! Takataka! Kuoleko ne? Oi. Stun! Tungutukun. Tuonne ylös pitäis päästä. Wow! Sehän ratkes kerralla se ongelma. Musiikki hävis. Wow. Mä menen muuten vauhdilla. Hyvä. Hyvin rauhallisesti pitää mennä, ettei hirveellä vauhdilla pyrkii menemään. Okei. Okay.
Ototetta. Ai vittu niin muuten. Hyvä huomio. Noi. Ei haittanu muut, Noni. Höh. Eli se ei oo se ratkaisu tämäkään. Ei. Tää no, ei sitä hirveetä kauas tarvitse mennä. Okei. Nytkö se on se, on nyt on Super Mario World. Pahoittelen. Elikkä tässä on joku muu reitti kuin tuolta kautta. Noni. Justis. Oh shit! Vittu kun mä olen raattukompi. Hehe. Bla bla. Look, you make new blocks appear. Have a cookie. Noni, keksejä tulee. Oi, jännä, että se käyttää noita lintuja muuten tässä. Nuo oli semmosia niinku dropped assetteja. Nuo linnut, mitä on siis noissa haamutaloissa. Niitä ei pitäisi olla. Okei, tässä tulee niitä feikkipalikoita sitten jossain vaiheessa. Asetteja, mitkä ei pitäisi olla tuossa kartassa. Ai saatana. Oi! Ui vittu, kun mennään alle jää. Sitä alkaa ne feikit, eikö? No nyy, sitten jo. Räppäräpää. Ota siitä vähän paniikkia. En oo muuten varma, toimiko se tähtimaailma tässä, mutta mennään nyt tätä legittireitti. Oh, fuck! Siis, mä hyppäsin, niin mä jään tuonne seinässä. Wow. Kiitos. Vaikea ohjata. Meneekö tää nyt ihan legitti? Menee! Paitsi toi äijä pitää äkkiä tuolta. Kiitos Darttiriple, että sanoit tosta, että se luki vieläkin. Kaikkea ei aina muista. Tosin mulla on kyllä modeille, mä oon antanut sen oikeuden, että sen pelin voi muuttaa. Vaikka en kyllä tiedä, mikä näitten modattujen Super Mario Worldien nimeksi voisi laittaa. Aha, okei, tätä kautta ei pääse eteenpäin edes, mitä vittua. Eiku pääspäs. Se meni siihen haamutalolle. Mitä mä nyt sekoilen ihan oikein? Anteeksi! Mikä on tämä musiikki? Mikäs karuselli se tämä ei? Lähti joku sammakko. Onko täällä se Secret Area? Vai viekö tää Secret Areella? Katsot. Bonuspeli! Mitä vittua? Super Mario vaatteet päällä. Mitä vittua? Meni ohi. Enpä voittaa. Ja däppä tietysti. Tietysti Mario däppää vittu. Top Secret Area. Mitä? Miksi on nyrpistävä koiranpetu? No memes in this area. Play with the dog. Ai vittu, on laittanut Layer 2 koiranpennun kuva. Ai vittu.
Ai vittu. Ah, voi Lesteri. Eihän siinä. Oi, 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 oi. Niin, lähden nyt. Lähden nyt. Do not destroy me. No, no. Do not do it. Do not do it. No, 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 no. Huhu. Tästäkö sitä pääsi suoraan ylöspäin, eikö se niin ollut? Ui, noin. Sitten mikä näistä oli se oikea vii? Toiseksi viimeinen. Yes! Yes! Toivottavasti oli. Ei se ihan reunut sen kolme se ovi. Koska muuten pitäisi mennä se yksi reitti läpi tuolta. Enkä me rupee noilla ovilla kyllä arpomaan. Yes! Ui vittu. Huh. Tuollakin näkyy toi nappi nyt, kun tän yli on menty. Se oli oliko se Shift ja F-viton? Oliko? Shift ja F-viton. No, pannaan. Pikku tallennus siihen. Tässä on ihan oikeesti nimittäin aika lopussa. Perkele, mä ajattelin, että ota huika, mutta enpä otakka. Jäi huikat ottamaan. Tietysti tää on tää muokattu versio. Tässä muuten puuttuu osa. Missä se loppu? Loppu pitää olla tässä. 50 sekuntia, what? Tää? Niin mitä? Että sanot sanot, se oli sinä. Hehehehe. Oisin mennyt kaksi ruutua taaksepäin, se on ollut siinä. No, ei se. Kiva. Kiva olla tommosia yllätyksiä. Kiva kun ei saa yhtä lisää elämää. Eikö saimme? Vittu millä vauhdilla mä. Jee. What's the best explosion you'll ever see in your life? Suu aukasen katto ylöspäin. Oh! Toimiko vielä? Toimi. Siis... Okei. Okay. Semmonen pikku juttu. Tuo pommin jysäys. Se jumittaa, ei jumita koko emulaattori, mutta se jumittaa tän pelin. Että ei pie kahto sitä räjäyksestä näköjään. Nyt vaan mennä vitun nopeesti loppuun. Please, mene vaan vitun nopeesti loppuun. Mie en halunnut nähdä hienoja räjäyksiä, vittu. Nice! En ota lisäelämiä, en ota mitään. Siellä on vaan pommeja. Sielläkö pommeja? Äkkiä, siellä on kuu, mutta en ota mitään. Mä haluan vaan loppuun mahdollisimman nopeesti. Vittu, mikä määrä pommeja. Esiin. Yes! Huh. Ei, siis mielellään skippaan ton leveli. Ihan sen takia, että jos toi oli jotenkuten normileveli. Mutta siis nuo pommit. Helvetti. Joo, jumitaan koko peli, saatana. Joo, kyllä. Mortonin linna. Mistä tää musiikki oli vittu? Me äsken ehkä sanoin sen, wow. Mutta mistä se on? Oi vitsi! Nää on muuten vittu siistejä. Ne vaan heiluu tuolla. Wow. Okei. Okay. Nää on semmosia superviritettyjä vompeja. Saatana. Hei.
Hyvä. Hyvä. Tallenna heti. Ja sitten tää on tätä niinkö. Oi saatana. Oho! Se kuolee nimittäin, kun se koskee noihin. Okei, eli tämmönen aika varovasti. Joo. Se ei saa koske meikä solidi, mutta se kuolee. Se on tossa muodossa. Mitä musiikille tapahtui taas? Musiikki vaan kuoli. Niin minäkin! Joo, tän takia tää... Toi rewindi on keksitty tähän, että... Huh! Noin, sitten ei muuta kuin ovesta sisään. Anteeksi! Mitenkä nopea tähän ja... Joo! Kerrotko vähän miten nopea? Siis tämähän vähän vitumpaa ylämäkin. Joo. Okei, pyörimällä sen saa estetty. Joo, pyörimällä vaan. Ja tää on taas uue ove, nyt vittu pyöri. Paljon helpompi kuin ensimmäinen. Oje. Huh. Paljon helpompi kuin ensimmäinen. Noniin. Sitten kohti luolastoa. Paiskair, tietysti. Beat the block Mario Hacks, best block of Mario Hacks of Brazil. Mario... Ai. Kappa kuvaan tästä ihan talta, Prince. Ai vittu. Siihen tuli saaria. Aha! Mitä? Mitä tuossa lukee? Kos... Mitä siinä luki? Kosnovo? Mitä tarkoitti Kosnovo? Vittu kun muistis Venäjää yhden yhtä. Minne helvettiin tää nyt teemme, että... Mitä vittua? Jungle! Okei. Ei! Do you know the... Vittu Indian nuk... Ei, India, kun Ugandan nukles. Siis nyt on niitä meemejä. Laitoinko me siihen hakusanan, että meemejä? En tiedä, mutta nyt vois kyllä laittaa. Vois kyllä... Nyt on pakko laittaa tuo, että meemejä. Memes, vittu memerun. Hei, Jesus! Oh no, sitä vaatii tämän singularity. Holy shit. Pappappappappa. Oh. Please show me TV. Siis tässä on Crashin musiikki taustalla. Ja mitä, Sonic nyt messi vai? Gotta go fast! Okei. Mitä vittua? APPP start. Hoi! Look. Ah. Center of the universe. No niin. Hyvä, sehän meni kerralla. Piu. Kolikoita visko. Mä aloitan Mountain Devi. Ei, en halua tätä. En halua Mountain Devi, enkä halua Babies. Vittu. Kylläpä niitä tulee vauhilla. All I want is to live. Pakko laittaa tallennus perkele, kun hirveellä vauhilla. Ui! Hyvä.
Hyvin näkyy toi rajaus meneepä helvettiä tässä metässäkin. Et heitä minua vaan saaralla. Ei, ei vasaroita. Hyvä. En halua Yoshiakaan, ei nyt en tarvita Yoshia. En tiedä tuleeko tuolta ees Yoshi. Et heitä vasaralla. Oi saatana me. Meinas tulla. Tallennus. Oi oi. Pä. Oho. Original video. Outlet. David. Granddad. Viitosen kolmonen. C. Ja tuon katossa tuo vitu ovi. 404. Hei 404. En ymmärrä. What is this? What is... Ui vittu, kun mä ens petää. Okei. Okay. Pitää ottaa kiinni tosta. Musiikki on muuten ihan vitu pro. Okei. Oi! Ai niin, ne on kynttilöitä, mitkä on tuolla taustalla. Joo, joo. Oh, oh, shit kun puskee. Kannattaa mennä 404! Oh. 5, 6, 2, 3, 7. Mitä? En ymmärrä. Lol. Kala. Piur 13. Mutta on vielä ylös lasi. What? Okei. Okay. Okei. Okay. Joo. Ei ollut mikään... Ei ollut mikään Japes, niin... Oi saatana. Ei ollut mikään niin sanottu Japes, eli ei ollut mikään ansa. Ei, mä ajattelin, että toi on joku... Tommonen, että joo, tuu vaan tänne oveen ja fuck you. Mitä pitää käyttää? Kon... Siis mitä tuossa lukee? Kosnovo. Mitä tarkoitti Kosnovo? Siis toi on kyrillistä aika varmasti. Kosnovo siinä vaan lukee. Mä en oo ihan varma. Jumalauta, että on korkea ovi. Miks mä otin ton? Tätä noin, niin ei oo niin nopea musiikki. Hoi. Ehkä se tarvitti olla sen musiikin vähän nopeampi. Koska tää on aika tyylisen kuulonen. Pitää se olla sen nopeampi. Noin, ja sitten tälle. Joo, kyllä se pitää nopeampi olla. No hajuakaan mikä tää on. Joku piirroshahmohan tää on, väkisi. Joku majaava sillä saatavassa. Holy vittu! Menee kovalle. Ei! Jöy, majaava. Saatana, onko kovalla? Destruction rains from the heavens. Hetki. Noin. Ievan polkka. Prinsessa yllättäen. Oh fuck, se vaan meni minompaa. Tyydy. Se firotti! Wow, vittu! Olis pitänyt olla mun okei, maassa pitäis olla. Mut sitten välillä siitä pitäis hypätä. Vaikkee sanoa, milloin se on noussut ja milloin ei nyt. Noin. Taas tallennus. Okei. Okay. Noin. Taas tallennus. Joka kerta pitää... Oi! Okei. Okay. Välillä tosta pääsee yli, mut välillä ei. Hei! Osui. Hyvä.
se on alhaalla, niin silloin pääsee yli, mutta jos se on ylhäällä, niin silloin pääsee ali. Paitsi nytten. Siis jumalauta. Ei tosta pääse! Se on ylhäällä, se ottaa damage siitä. Tää vaan juosta nopeasti läpi. Ei vittu pääse! Noin, hyvä. Taas. Kun se ei anna hypätä sille hienosti. Noniin, hyvä. Taas talennos. Vittu tää on perkele vaan yksi vastus. Noin, sit juosta läpi, noin. Kun se on korkealla, niin silloin pääsee juoksemaan läpi. Kaikki, jotka on joskus se pirottia pelannut, tietää tän biisin. Tietää vaikka ois pelannutkaan. Vittu käteesi, vedän nyt jumalauta. No! Miks? Miks? Hirvee vastus. Osu! Noin, hyvä. Saatana, että on vaikea. Ei tää näytä ehkä vaikealta, mutta tää on ihan vitun vaikee. Please, älä tuu päälle. Ole. Pärämärän, pärämärän! Mitä vittua? Se kuoli! Tää on Yoshi Islandista, mutta vittu sinne meni mun panos. Anteeks mikä tää alku oli? Hyvä, osu yhden kerran. Tiidi tiidi tiidi, jumalauta mitä tää väistellään. Tiidi tiidi tiidi, ai ai. Yes! Voitto! Haista perse! Ja vittu sieltä tulee boss, että ei! Suddenly, yeah! Yeah! Final countdown! Ei vittu, mitä paska! Jettä! Aa, olipas paska. Jee! Pieni hetki. Saatte nauttia tästä. Vastaus on kyllä.